Hoi, ihana prinsessa! Missä olet, oi ihana prinsessa? Täällä uljas komea prinssi sinua kiihkeästi vartoo. Mitä? Kuka täällä minun prinsessaani huhuilee? Minä. Minä uljas komea prinssi häntä täällä huhuilen. Jaha, täällähän alkaa olla prinssejä Eurooppa kaupalla. Minäkin olen nimittäin uljas komea prinssi tuolta naapurimaasta. Se kun ei käy alkuunkaan. Minä en voi sietää muita prinssejä. Puolusta henkeä sinä kurja sikopaimenen jälkeläinen! Vai sikopaimenen jälkeläinen? Niin. Tuo oli liikaa sanottu. Ai päälle! Hei! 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 Sikopaimenen jälkeläinen! Näytäpä sulle! Minä! Hei! Seis! Mitä? Pidetään tauko. Aha! Uskalla kurja? Kyllä uskallan. Mutta juolahti vaan mieleeni eräs juttu. Siis mikä juttu? Juolahti vaan mieleeni tässä eräs henkilö, joka itse halusi olla prinssi eikä sietänyt muita prinssejä ollenkaan. Siis kuka? Mennäänpä katsomaan. Okei. Oho. Hän! Eli joka prinssiksi kurkottaa, hän ennen pitkää tyhmäksi sikopaimeniksi kapsahtaa. Oho. Onpas miele kertakaikkiaan karmea kohtalo. On. Vaikka me olemmekin prinssejä molemmat, niin emmeköhän me voi silti sietää toisiamme, ettei käy niin kuin hänen. Joo, siedetään. Olis se paha juttu, jos noin kävisi. Olis. Elikä ollaan vaan molemmat prinssejä, kositaan kilpaa ja parempi voittako. Just, tuo oli miehen puhetta. Prinsessa, ahoi! Ahoi, ihana prinsessain! Ahoi! Missä olet? Ahoi! Oi. Onko täällä oikein useampia prinssejä? Kyllä on. Oi, miten ihanaa. Onkohan mahdollisesti kyseessä semmoinen kilpakosinta, että jompikumpi teistä mahdollisesti voi menettää jopa henkensä? Kyllä, näin on ajateltu. Joo, mieluummin tapellaan vaikka niin, että henki menisi, kun ruvetaan tyhmäksi sikopaimeneksi. Oli tossa niin karmea esimerkki. Oi, miten ihanaa. Mutta ennen kuin aloitatte kilpakosinnan, niin kuulkaa, minulla on eräs hyvin tärkeä miitinki. Mutta odottakaa tässä. Minä tulen kohta takaisin. Oi, sua otan läpi elämäin, oi prinsessain! Ja samat sanat, mut paljon enempi tunteella. Siis? Ai. Näetkö sä samaa kuin minäkin? Luultavasti näen, mutta eipä hyvältä näy. Ei. Kaikkeen sitä ihminen joutuu. Siis, mitä on tapahtunut? Älkääs muuta sanoko. Asia on nimittäin niin, että tuolla sikopahnassa, niin siellä makaa yksi tyhmä sikopaimen. Hän sanoi minulle eilen, että oikeastaan hän on uljas, komea prinssi. Mutta ilkeä noita on taikonut hänet sikopaimeneksi. Joo, ja sitten hän sanoi, että jos minä, ihana prinsessa, tulen tänään ja suutelen häntä, niin sitten hän muuttuu taas uljaaksi prinssiksi. Joo. 2 tuntia me siinä ähellettiin, kieriskeltiin ja suudeltiin. Paskat se mitään muuta. No joo, se siitä. Ei kun aloitetaan kilpakosinta. Ja aika alkaa nyt.